Mutta nyt ennen kuin jatkamme pidemmälle, niin me saamme pari todistusta täällä. Ensiksi sisar tulee kertomaan parantumisesta ja sitten täällä nuori sisar tulee kertomaan, miten hän tuli uskoon. Ja nyt tämä Jalasjärven sisar, mä en launo, kun se oli sinun nimesi. No niin, tulepas kertomaan, mitä Jeesus on sinulle tehnyt. Saatte kuulla ihmeellisen Jumalan armoteon tämän sisaren kohdalla. Vielä elää Israelin Jumala. Olepa hyvä. Jumalan rauhaa teille kaikille. Ja kiitos Herralle siitä, mitä hän on tehnyt nyt minulle. Tästä on noin vuosi aikaa, kun todettiin jo silloin kasvaimen alkumulla vatsassa. Ja sitä on sitten seurattu ja nyt kävin sitten erään professorin luona Helsingissä. Ja hän sanoi, että siellä on aika iso kasvain, että on nyt leikattava pois ja tutkimuksiin, lisätutkimuksiin joudun. Ja niin, sitten mä tietysti ensimmäiseksi ryntäsin Ilmajoelle tänne korkeimman ylilääkärin puoleen, tulin Ylivainion eteen ja puhuin siellä ja hän rukoili. Ja mutta herra ylilääkäri oli tietysti. Eikö? Joo, herra oli. Herra oli. Joo, ei joo. Sitten mä kävin vielä tämän varmuuden vuoksi tässä Matti Takalan kilona ja sitten vappuna vielä tänne Niilo Ylivainion eteen. Ja niin tutkimukset oli täällä Seinäjön keskussairaalassa ja minä jälleen Helsinkiin sitten tämän professorin luo. Ja hän totesi kuvista sitten, että täällä ei ole enää muuta kuin jälki vain. Ja. Että iso kasvain oli ollut ja se oli poistunut. Minä sanoin, että eikö siellä ole, niin hän sanoi, että ei täällä ei ole muuta kuin jälki vain näkyy, että se on nyt poissa vain. Ja. Kiitos Herralle. Ja sitten röntgenlausunto oli vielä vahvisti sen, ja mitä minä olen nyt justiin puhunut. Ja nyt se on sitten kaikki ohi taas tällä kertaa ja olihan se hyvä, koska mä kaksi kertaa jo ennemmin on leikattu vatsasta. Mutta, ja mä lupasin todistaa, että jos Herra kuulee mun rukoukseni ja tämä tapahtuu, niin kyllä minä menen sitten vaikka kirkon katolle kuuluttamaan Jumalan kunniaksi tämä asia. Ja halleluja ja kiitos Herralle. Amen. Amen. Kiitos Herralle. Herra sinua siunatkoon. Herra tekee vielä ihmeitä tänä päivänä. Joille tulee ristinvoitto, varmaan huomasitte, siellä oli myöskin eräs henkilö, jolla oli ollut tällainen vaikea kasvain, joka sitten rukouksen jälkeen tuli pois siellä Singaporessa. Ja nyt tulee tämä Paula sisar kertomaan, missä Herra hänet pelasti ja miten se oikein tapahtui. Olepa hyvä. Joo, vaikka mä tuun pamppaalle minun sydämeen tänne, mutta mä haluan Jumalan kunniaksi kertoa se, että mitä Jeesus teki mun kohdalla täällä urheiluhallilla vuonna 77 syksyllä. Mä tulin tänne toista kertaa ja olin jonkun verran näistä uskon asioista perillä ja tiesin, että ratkaisu on tehtävä. Ja olin ajatellut joskus, että vaikka päättänytkin, että Herra, mä annan joskus elämäni sinulle, mutta mä olin mukaan liian nuori. Jotta mä en voinut mukaan sitä silloin tehdä. Vihollinen pimitti mun silmäni silloin ja sain kahlata sitten maailman teitä monta vuotta vielä. Mutta niin, tosiaan vuonna 77 syksyllä niin tapahtui jotakin suurta mun elämässäni ja se oli täys käännös. Toiseen suuntaan, valoisaan suuntaan. Herra on ollut hyvä näinä vuosina ja tänä yhtenä vuotena, mitä mä oon saanut uskossa olla. Mä olin tuolla takana niin istuin työkaverini kanssa ja täällä ruvettiin laulamaan semmoista laulua, että särjöi Herra sydämet meidän. Ja minä rupesin laulamaan sitä laulua ja itkin valtavasti. Ja mun sydämeni murtui. Mä sain kokea just mitä siinä laulussa sanottiin. Mä sain kokea aivan täydellisesti sen. Sitten mä sain tulla tänne eteen ja rukoiltavaksi vielä ja siunattavaksi. Niin mä tuolla rukousjonossakin lauloin ja mä olin muuttunut silloin ja mä lauloin siellä hallelujaa jo ihan. Ja vaikka ei ollut kukaan vielä rukoilla mun puolestakaan. Se muutos oli tapahtunut. Ja Herra on varjellut uskossa tosiaan, niin nämä ajat, Herra on ollut hyvä. Amen. Amen. Kiitos Jumala. Kyllä Herra oli ennenkin hyvä, mutta sinä vaan kun et tuntenut Herraa, niin. Herra on ollut hyvä kautta aikakausien ja on edelleenkin hyvä. Ja. No. Minun veljeni poika, joka oli 4-vuotias, kun tuli
sieltä kanssa. Ja sitä on tullut täällä sinun rakasususko veljen luona ja sitä on tullut vapaakin seurakunnassa. Ja kaikissa rukoilta jätetty Jumalan luo. Kiitos Jumalalle. Nyt se on hävinnyt, että pieni musta läikkä, kun kuvottaa poika ei ole eikä kipua missään. Amen. Amen. Näin, nelivuotiaalta kadonnut. Niin olivat sanoneet, jaa. Neljävuotias. Jaa, kiitos Herralle. Tätä tekee Jeesus Kristus, että neljävuotiaan päästäkin poistaa syöpäkasvaimen. Poika on nyt jo 6-vuotias ja kaikki on ohi. Kyllä meillä on kiitoksen aihetta Herralle, eikö totisesti ole? Joo, amen. Kyllä pyhähenki voi leikata vaikka minkälaisesta aivokopasta. Pyhähenki pääsee sinne, mihin ihmiset ei pääse, ei edes taitavimmatkaan. Maailmassa on eteviä ja hyviä lääkäreitä ja kirunkeja, jotka tekevät ihmeellisiä leikkauksia, ja me kiitämme heistä Jumalaa. Mutta sitten on asioita, joissa ei auta ihmisviisaus eikä nerouskaan, vaan tarvitaan elävä Jumala, Jeesus Kristus. Ja kun hän sitten koskettaa Pyhän Hengen voimalla, niin olkoon sairaus missä tahansa, niin se voi kadota hetkessä pois ja ihminen voi vapautua. Jumalalle kiitos. Kiitämme Herraa näistä todistuksista, mitä kuulimme. Ja nyt vielä kappale Jumalan sanaa jatkoksi, joka todistaa sen, että tämä on totta, mitä nämä ystävät ovat kertoneet. Täällä on tällainen sana, joka on tullut mieleeni tänään, joka löytyy Luukkaan 7. luvusta. Ja luen sieltä muutamia jakeita, jakeesta 11. Sen jälkeen hän vaelsi Nain nimiseen kaupunkiin, ja hänen kanssaan vaelsivat hänen opetuslapsensa ynnä suuri kansanjoukko. Kun hän nyt lähestyi kaupungin porttia, katso silloin kannettiin ulos kuollutta, äitinsä ainokaista poikaa. Ja äiti oli leski, ja hänen kanssaan kulki paljon kaupungin kansaa. Ja hänet nähdessään Herra armahti häntä, ja sanoi hänelle, älä itke. Ja hän meni ja kosketti paareja, niin kantajat seisahtuivat, ja hän sanoi, nuorukainen, minä sanon sinulle, nouse. Niin kuollut nousi istualleen ja rupesi puhumaan, ja hän antoi hänet hänen äidillensä. Ja heidät kaikki valtasi pelko, ja he ylistivät Jumalaa sanoen, suuri profeetta on noussut meidän keskellemme, ja Jumala on katsonut kansansa puoleen. Ja tämä puhe hänestä levisi koko Juudeaan ja kaikkiin ympärillä oleviin seutuihin. Tätä ennen kuin Jeesus tuli tähän Nain-nimiseen kaupunkiin, hän oli ollut Kapernaumin kaupungissa. Ja siellä hän tapahtui sellainen ihme, että Jeesus itsekin ihmetteli Kapernaumissa. Ei Jeesus sitä ihmetellyt, että tuo sairas parantui siellä, tuo sadan palvelija, mutta hän ihmetteli tuon sadan päämiehen uskoa. Sadan päämies hän nimittäin uskoi, että Jeesuksen ei tarvitse tulla edes hänen asuntoonsa, hänen kattonsa alle. Ja hän sanoikin, että en minä ole sen arvoinen, että tulisit minun kattoni alle. Sano vain sana, niin minun palvelijani paranee. Tällaiset sanat tuotiin Jeesukselle. Ja Jeesus ihmetteli, kun hän sai kuulla tämän sadan päämiehen uskon. Ja Raamattu kertoo, palvelija oli siitä hetkestä lähtien terve. Nyt Jeesus jätti Kapernaumin ja tuli opetuslapsineen ja tuli Nain-nimiseen kaupunkiin. Se ei ole kovin kaukana sieltä Kapernaumista. Nyt Raamattu kertoo, että Jeesus lähestyi kaupungin portteja. Ja silloin kannettiin juuri ulos erästä kuollutta, nuorukaista, paareilla. Ja äiti kävelee tuossa paarien jäljessä ja itkee. Ja Raamattu kertoo, että tämä äiti oli leski.
Varmaan sillä oli määrätty tarkoitus tällä, että näin kerrotaan Raamatussa, että tuo äiti oli leski. Olisahan se voinut sivuuttaa ilman muuta vaan ja sanoa, että sieltä tuotiin ulos nuorukainen, joka oli kuollut ja niin edespäin. Mutta mainitaan erikoisesti tässä, ja äiti oli leski. Se tahtoo varmaan sanoa sitä. Tuosta perheestä isä oli kuollut jo aikaisemmin. Oli jäänyt tämä äiti leskeksi ja hänelle jäi yksi lapsi, poikalapsi. Tämä äiti köyhyydessä ja puutteissaan kasvatti tätä nuorukaista. Ensinnä poikaa, sitten siitä tuli nuorukainen. Ja on aivan varma, että tuo äiti ajatteli ja toivoi näin, että kun tuo poika kasvaa mieheksi, niin silloin hän ottaa vastuun tästä meidän pienestä perheestä, alkaa käydä työssä ja silloin elämä tulee helpommaksi meidän kodissamme. Ja silloin saadaan jo runsaammin leipääkin, kun tämä poika alkaa käydä työssä. Mutta kun tämä poika tulee siihen ikään, taiteikään, että hän olisi voinut jo kohta alkaa kyselemään työpaikkaa ja menemään töihin, ja elättämään äitiänsä ja itseänsä, niin tämä poika sairastuu. Raamattu ei kerro, kuinka kauan tämä poika sairasti, mutta tavallisestihan ihmiset nyt jonkun ajan sairastaa. Harvoin ihminen aivan seisovilta jaloilta kuolee, ellei auton alle jää. Äiti tietysti valvoi tämän pojan vuoteen vierellä. Itki ja suri ja pelkäsi pahinta. En tiedä, kuinka paljon tuo äiti osasi rukoilla, mutta se on merkillinen asia, kun ihmiselle tulee oikein kovaa tuska ja hätä, niin hän jotenkin oppii rukoilemaan Jumalaa. Vaikka ei tunne Jumalaa, ei tunne Jeesusta, ei tiedä pelastuksesta mitään, mutta kuinka monen ihmisen sisäinen tuska ja hätä on pakottanut rukoilemaan Jumalaa. Me muistamme miehet, jotka olimme sota-aikana rintamalla, ja olemme varmaan kuulleet yhden ja toisen miehen kertovankin. Miehet, jotka eivät välittäneet Jumalasta yhtään mitään. Kirosivat, löivät korttia ja ampuivat miehen, kun eteen sattui, ja useampiakin, jos vaan tielle tuli. Mutta kun oikein tuli tiukka paikka, ja se näytti päivän selvältä, että tässä on mitään mahdollisuutta enää selvitä hengessä, että nyt on varmasti seuraavalla kertaa minun vuoroni, niin merkillinen asia, monet miehet oppivat rukoilemaan. Monet kiroilijat, kortinpelaajat, murhamiehet oppivat hetkessä rukoilemaan Jumalaa. Minäkin muistan erään tilanteen, jolloin minä rukoilin. Se olikin ainut tilanne, jolloin minä hädässäni rukoilin tosissani. Mutta minä olin niin yksinkertainen, että minä en osannut rukoilla Jumalaa, että Jumala armahda ja pelasta minut. Se tapahtui tuolla yläviteleillä, kun venäläiset nousivat Laatokalta maihin. Vaan kun minä näin, miten meidän omia miehiä jäi sinne, niin minä hädässäni huusin siellä suolla, nokka painettuna märkään suohon, kun suihkut meni, konekivääri suihkut yli, niin kuin katto olisi ollut vain pään päällä. Niin minä rukoilin Jumalaa, Jumala, pelasta nämä miehet, säilytä nämä miehet hengissä, armahda näitä miehiä. Minä en nyt tässä kaikkia tätä sanoja muista, millä minä siellä märällä suolla vatsallani mättään takana rukoilin, mutta minä tosissani tarkoitin näiden toisten miesten parasta. Mutta minä en ollenkaan ymmärtänyt rukoilla, Jumala, pelasta minut, armahda minua, säilytä minut hengissä. Ja voi olla, että Jumala oli niin armollinen, koska hän näki, että minulla oli hätä näistä tovereista, niin Jumala varjeli minut elämässä siellä aukealla suolla. Vaikka konekivääri suihku tuli suoraan mättääseen, että se vaan pani tsi-tsi-tsi. Ja minä kaivoin vaan sinne kuravelliin monttua ja painoin puoli päätäni painoin sinne kuravelliin, että ei luodit sattuisi, kun se oli niin matala mätäs. Voitte ymmärtää, että siinä ei kovin mukava ollut maata. Ja kun suihku tulee suoraan siihen märkään mättäsi ja sihisee kuin käärme siinä. Mutta Jumala vain armahti, niin Jumala armahti. Hätä on pannut monet ihmiset rukoilemaan. Ja tässä kokouksessa istuu sellaisia ihmisiä tänään, jotka ovat hätänsä päivänä huutaneet Herraa avuksensa, eikö totta?
ja ovat toteuttaneet sitä salmin sanaa, mikä siellä on. Hädässäsi huuda minua. Monet ovat hädässänsä huutaneet elävää Jumalaa. Herra, auta sinä nyt tässä ja nyt. Mutta monet ovat unohtaneet se loppuosa siitä salmin jakeista. Mutta sinun pitää kunnioittamaan minua. Niin kuin monet rintamamiehet, kun sota oli ohitse ja selvisi siviiliin hengissä, niin monet unohtivat sen lupauksen, mikä oli Jumalalle annettu siellä kuularuiskujen edessä. Miten lie sinun asiasi tänään? Ethän vain ole unohtanut sen jakeen loppuosaa, ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Vaikka sinä olet kääntymättömänä rukoillut, mutta Jumala on nähnyt, sinä tarkoitit täyttä totta, ja sinulla oli tuska ja sinulla oli hätä. Ja ihmeellinen vastaus ja apu tuli sinun elämääsi. Mutta sitten se loppuosa. Sinun pitää kunnioittamaan minua. Sen sinä olet unohtanut. Luovuttaa elämä elävälle Jumalalle sen jälkeen ja palvella Jeesusta Kristusta. Raamattu ei kerro, kuinka kauan tämä äiti oli tämän poikansa puolesta rukoillut ja miten hän oli rukoillut. Mutta Raamattu kertoo jotakin tästä äidistä. Tämä äiti käveli näiden paarien jäljessä, kun kantajat kantoivat portista ulos näitä paareja. Ja kansajoukko oli lähtenyt tämän surevan äidin mukaan sieltä kaupungista ulos kohti hautuumaata. Niin tästä äidistä sanotaan, että tämä äiti itki. Tämä äiti itki. Sitä, että hän oli menettänyt tämän nuorukaisen. Kävelee siinä mustiin pukeutuneena, horjuvin polvin, vapisevin käsin, kalpein kasvoin ja itkee ja itkee. Kuinkahan moni äiti tänä päivänä meidän maassamme itkee poikiensa ja tyttäriensä tähden. Ne ei vielä makaa kuoleman paareilla eikä niitä viedä hautausmaalle vielä tänään. Mutta monet pojat ja tyttäret ovat kuolleet synteihinsä ja rikoksiinsa. Ja tämän maailman huvituksen paareilla niitä viedään kohti iankaikkista tuhoa ja perikatoa. Ja kantajista ja houkuttelijoista ei totisesti ole puutetta. Niitä riittää. Ehkä sinunkin perheesi kohdalle löytyy kymmeniä, jotka ovat kantamassa sinun sieluasi tai poikasi tai tyttäresi sielua kohti ikuisuutta. Näissä rukousjonoissa, joiden edessä me näiden veljen kanssa on seisottu, ja kymmenet tuhannet ihmiset ovat menneet siitä ohitse. Ja iso olisi se pino kirjeitä, mitä on isiltä ja äideiltä ja etupäässä äideiltä tullut. Ja voi sitä tuskaa ja kärsimystä, mitä monet äidit kokevat juuri lastensa tähden. Poikiensa tähden ja tyttäriensä tähden. Minä ihmettelen joskus, kun minä niitä luen, että miten hyvää ne aika nämä ihmiset jaksavat yleensä elää. Ja kun toisilla ei ole vielä elävää uskoa Kristukseenkaan näillä äideillä, niin miten ne jaksavat elää? Saattaa olla, että mies juo, poika juo, tytär juo. Ja koko perhe elää kuin jossakin kaauksessa. Ja kertovat, on riita ja tora kotona, me emme sovi. Ja sitten, tämä on minun viimeinen toivoni, kun mikään ei auta. Jospa Jumala meitä auttaisi ja armahtaisi. Tässä tämä äiti itki. Tämä poika oli ruumiillisesti kuollut. Ja häntä vietiin kohti hautausmaata.
Ja nyt Jeesus tulee juuri tässä portilla vastaan tätä äitiä. Se ei ole sattuma, että Jeesus tuli vastaan tätä kuoleman saattuetta. Jumala oli ajoittanut Jeesuksen kulkemisen niin tarkkaan, että hän oli juuri oikealla sekunnilla juuri siinä paikassa, missä hänen tuli kulloinkin olla. Jeesus ei elämänsä aikana tehnyt yhtään ainoata turhaa matkaa, eikä yhtään sattuman varaista matkaa hän ei tehnyt. Sillä hän kulki isänsä johdossa juuri niin kuin hänen isänsä tahtoi. Ja Jumala taivaasta oli järjestänyt tämän asian niin, että silloin kun tämä saattue tulee portista ulos kohti hautuumaata, sillä hautuumaa ei ollut koskaan kaukana kaupungin porteilta, että silloin hänen poikansa Jeesus Kristus tulee juuri tähän kaupunkiin. Olisi voinut ajatella näin, että kun Kapernaumissa tuo sananpäämiehen palvelija tuli uskoon, ja Kapernaumissa monet muut tulivat uskoon ja pelastuivat ja parantuivat, olisi ajatellut, että nyt Jeesuksen täytyy viipyä Kapernaumissa, koska siellä puhkesi nyt juuri tällainen herätys. Ja löytyy tällaisia sotilashenkilöitäkin, jotka uskovat näin väkevästi elävään Jumalaan. Mutta Jeesus ei voinut jäädä Kapernaumiin sen vaikka herätys tuli. Hänen oli jatkettava matkaa, sillä hänen täytyy olla Nainin kaupungin portilla juuri silloin, kun tätä kuollutta tuodaan sieltä ulos. Että tulee ikuisiin aikakirjoihin, että Jeesus kohtaa tämän itkevän äidin juuri tuossa portilla. Ja Jeesus on juuri silloin siinä, kun häntä tarvittiin. Jeesus ei ikinä ole mistään tilanteesta myöhästynyt, eikä koskaan tule mistään tilanteesta myöhästymään. Hänen kulkunsa on juuri Jumalan aikataulun mukainen. Jumalalle kiitos. Oi, mikä siunattu varmuus sille henkilölle, joka uskoo Jeesukseen Kristukseen, tietää, että Jeesus ei ole koskaan sekuntiakaan myöhästynyt. Eikä tullut liian aikaisin, vaan juuri silloin, kun se hetki on käsillä, että häntä tarvitaan. Jos Jeesus olisi myöhästynyt 2-3 minuuttia tai 5 minuuttia, niin silloin poika olisi jo pantu maan alle ja multaa päälle. Ja sieltähän Jeesus ei olisi mullan sijasta enää mennyt kutsumaan pois. Sillä köyhät pannaan Itämailla mullan alle, rikkaat vaan, niille vaan hakataan kallioon hauta. Katsoimme Jerusalemissa, kun olimme nyt viimein siellä, kun köyhää haudattiin, niin mullan alle sinne viistoon ja multa päälle. Mutta rikkaat pannaan holveihin. En tiedä, miten tänään siellä rikkaat haudataan. Jeesus tuli juuri silloin, kun se hetki oli otollinen. Hän kosketti paareja. Kantajat seisahtuivat, sanoi Raamattu. Ja kantajat hämmästyivät. Ehkä joku heistä voi ajatella näin, että Jeesus kosketti näitä paareja. Ja kun Jeesus oli nuori mies ja hänellä oli 12 nuorta miestä mukanansa, että he haluavat auttaa kantamisessa. Että jos nämä muukalaiset, jotka juuri nyt tulivat, ajattelivat, että kantajat ovat väsyneitä. Äitikin hämmästyy ja katsoo Jeesusta ja nuorta miestä, joka tarttuu paareihin kiinni, niin että kantajat seisahtuvat. Jeesus katsoo tuota äitiä suoraan kasvoihin. Näkee, miten kyynelvirrat virtaavat pitkin tuon äidin poskipäitä. Ennen kuin Jeesus teki mitään tälle nuorukaiselle, Jeesus sanoi tuolle äidille, äiti, älä itke. Äiti, älä itke. Eikö Jeesus olisi voinut ensiksi nostaa tämä kuollut jalkeille? Olisi hän äiti lakannut ilman muuta itkemästä sen jälkeen. Mutta Jeesus sanoi tälle äidille ensiksi, äiti, älä itke. Ennen kuin hän ollenkaan sanoi mitään tälle paareilla makaavalle nuorukaiselle. Äiti, älä itke. Merkillinen asia ennen kuin Jumala tekee ihmeteon. Niin Herra tavalla taikka toisella puhuttelee sitä henkilöä ensiksi. Äiti, älä itke. Ja varmaan tämä äiti hämmästyi tätä sanaa, että älä itke. Kuinka minä voin olla itkemättä, kun minun ainokaiseni makaa tuossa kuolleena
ja hetken kuluttua on haudassa. Miten minä voin olla itkemättä? Mutta tuo Jeesuksen sana on varmaan niin vetoava, niin lämmin, niin rakkaudellinen ja niin uskon henkiä täynnä oleva lause, että äiti lakkaa itkemästä ja katsoo hämmästyneenä Jeesukseen. Raamattu ei kerro, kuinka paljon tämä äiti tunsi Jeesusta, mutta ehkä hän, kun hän nosti katseensa, jossa hänellä oli huntu, nosti sen hunnun pois ja sitten katsoi, niin varmaan hän tunsi, että tämä on se Galilean mies. Tämä on nyt varmaan se Nasaretin profeetta. Tämä on nyt varmaan se Daavidin poika, josta huuhut ovat levinneet ympäri meidän maatamme. Ja voi olla, vaikka tämä on näin lyhyesti, Luukas kertoo tämän tapahtuman, että sinä hetkenä, kun tuo äiti katsoo sitten Jeesukseen kuultua nuo sanat, niin hänen sydämessään täytyi tapahtua jotakin. Raamattu ei kerro, mitä äiti sanoi, mutta hän varmasti uskoi, tämä on se Messias, joka on tehnyt ihmeitä, jospä hän tekisi ihmeen juuri nyt. Hautajaissaattue on pysähtynyt. Ihmiset ovat hämmästyneenä kaikki siinä, että miten tämä 13 miehen porukka pysäyttää hautaussaattueen kaupungin portilla. Ja saattajat ovat hämmästyneenä, tuo yksi mies tuossa puhuttelee tuota äitiä ja pitää paarien reunasta kiinni, että kantajat eivät voi lähteä eteenpäin. Eivät he osanneet tehdä mitään. Ehkä yksi ja toinen naisista huntuansa kohotti ja katsoo, mikä keskeytys tämä nyt on. Tämä toiset ajatteli, että tämähän on suoranainen loukkaus pysäyttää nyt hautajaissaattua. Jeesus katsoo paareilla olevaa kuollutta nuorukaista. Ojentaa kätensä ja sanoo, nuorukainen, minä sanon sinulle, nouse. Tulee syvä hiljaisuus. Kaikki on hiljaa. Ihmiset säikähtävät ja hämmästyvät. Kuolleelle nuorukaiselle sanotaan, nuorukainen, minä sanon sinulle, nouse! Ja tämä sana oli niin väkevä ja niin voimakas. Tämän nuorukaisen henki ja sielu, joka oli mennyt jo tuonelaan, kuulee siellä tämän huudon! Tunsi, että tuo mies on ylösnousemus ja elämä, joka lausuu nuo sanat. Ja nuorukaisen henki lähtee tuonelan majoista Abrahamin helmasta. Tulee maan päälle ja menee tuohon kylmentyneeseen ruumiiseen takaisin. Sydän alkaa lyödä, veri alkaa kiertämään. Kasvot alkaa tulla punertaviksi, koko iho alkaa lämmetä ja nuorukainen nousee istumaan. Ja sitten paareilta alas ja seisoo terveenä ja elävänä siinä. Ja Raamattu kertoo, Jeesus antoi hänet hänen äidilleen. Äiti on niin hämmästynyt, ei osannut tehdä ensiksi mitään. Seisoo ja ihmettelee ja katsoo vaan siinä. Poika seisoo elävänä tuossa. Jeesuksen täytyy auttaa nyt vielä hetkisen näitä kahta ihmistä. Ja ottaa poika olkapäästä kiinni ja hiljaa ja rakkaudellisesti ohjaa äitiänsä kohde ja sanoo äidille, tässä on sinun poikasi. Ja nyt äitikin hämmästyksestä selviää ja syleilee poikaansa. Painaa rintaansa vasten. Äsken hän itki surusta ja murheesta kuoleman keskellä. Nyt hän itkee ilosta ja riemusta ja hyväilee poikansa kasvoja. Ja sitten hän sanoo pojalle, lähdetään kotiin. Äiti ja poika kääntyvät kotiin päin. Äiti varmaan unohti paarin kantajat. Ehkä hän unohti yleisönkin, joka oli hänen ympärillään. Ja
hetken kuluttua nähdään, kaupungin portista menee sisälle päin kaupunkiin kaksi onnellista ihmistä. Tuo leski äiti elävän poikansa kanssa. Hautajaisväki ihmettelee jonkun aikaa, heidät valtaa hämmästys ja pelko. Ja ne sanovat toisilleen, suuri profeetta on noussut meidän keskellemme. Ja sitten he sanoo, joku toinen sanoo, ja Jumala on katsonut kansansa puoleen. Amen. Ja ne jäävät siihen tielle portin läheisyyteen pitkäksi aikaa ihmettelemään ja keskustelemaan. Jumala on katsonut kansansa puoleen. Suuri profeetta on noussut meidän keskellemme, Messias. Ja äiti ja poika menevät kotiin. Siellä ei varmaan tarvinnut sinä päivänä kenenkään mennä siihen kotiin ja sanoa, että eiköhän kiitettäisi Jumalaa. Kyllä minä uskon, siellä tuli kiitos Jumalalle ilman käskemättä ja ilman kehoittamatta ja ilman opettamatta. Varmaan elämä tuntui niin ihmeelliseltä, että ne ei oikein jaksaneet kumpikaan oikein tajuta ja ymmärtää, että voiko tämä olla totta, että poika elää. Mutta se oli totta. Jeesus on ylösnousemus ja elämä. Jeesus sanoi Martalle, joka uskoo minuun, hän elää, vaikka olisi kuollut. Uskotko sen? Elää, vaikka olisi kuollut. Jeesus sanoi, joka uskoo minuun, hän elää, vaikka olisi kuollut. Ihmisen henki ei koskaan kuole. Vaan jos on ottanut vastaan Kristuksen, niin tämän elämän jälkeen menee kotiin Jumalan luokse. Elää iankaikkisesta iankaikkiseen. Mutta kun me olemme tässä ajassa, niin Jeesus on tässä ajassa jo meille ylösnousemus ja elämä. Ja jos Jeesus kerran pystyi herättämään nainin lesken pojan, niin eikö hän voisi parantaa sinun sairauttasi tänä iltana? Mikä vaikeus siinä on hänellä parantaa sinut? Koska tuonelasta, Abrahamin helmasta, pojan sielu tulee Jeesuksen käskysanalla takaisin ja menee tähän kylmeentyneeseen ruumiiseen ja se tulee eläväksi. Niin eikö sama Jumalan sana luova voima voi tänä iltana parantaa sinut niistä sairaudesta tahansa? Ja vapauttaa sinut mistä synnistä tahansa? Siinä on merkillinen voima Jumalan sanassa. Se menee läpi kallion, se menee läpi tuonelan porttien, se menee läpi ihmisolemuksen. Se menee läpi lihan, läpi luitten, läpi ytimien. Jopa läpi sydämen ja jokaisen soluun Jumalan sana yltää ihmisolemuksessa. Ja kun ihminen kokee tämän sanan luovan voiman pyhässä hengessä, niin hänen ruumiinsa uhkuu jälleen nuoruuden voimaa. Jumalalle kiitos. Merkillinen voima tuossa sanassa. Järjelle käsittämätön voima. Se on jotakin materiaa, se on ainetta, koska se toimii ja teho. Niin kuin ihmisen äänikin. Kukaan ei näe tänä iltana minun ääntäni, vaikka kuulee sen, mutta kukaan ei näe minun ääntäni. Yksikään ihminen ei näe sitä. Mutta se talletetaan, nämä todistukset tässä ja tämä minun todistukseni, tämä talletetaan. Ja se voi elää vielä 100 vuotta tämän jälkeen tämä ääni, se löytyy. Täytyyhän se jotakin olla, koska se on olemassa, se voidaan 100 vuoden kuluttua vielä ottaa arkistosta esiin ja se löytyy. Jotakin, eihän tyhjää voida arkistosta ottaa esille, eihän. Jotakin sen täytyy olla, mutta sano minulle, mitä se on. Ne sanoo, että se on jotakin ääniaaltoa ja värähtelyitä ja jotakin mitä ne sanovat. Mutta mitä ne värähtelyt on ja mitä ne ääniaallot on? Mitä ne on? Jos tässä olisi lähetin ja minä sanoisin tässä Matti. Ja vastaanottaja olisi kuussa laitteineen, niin heti hetken kuluttua kuulus kuussa Matti. Miten se 400 000 kilometriä meni tuonne halki avaruuden? 1-2 meni vaan. Mikä sinne meni? Mikä sinne meni ilman johtaja, ilman putkia, ilman rautatietä, ilman maantietä, ilman rakettia? Ja siellä oleva mies huutasi sieltä takaisin, että Niilo, lopeta puhees jo.
Ja minulla olisi tässä mikki, niin minä kuulisin sen ja lopettaisin. Mikä sieltä tuli takaisin? Jotakin sieltä täytyy tulla, koska se kuullaan, eikö totta? Se täytyy olla jotakin. On paljon, missä on valtava voima, mitä ei silmä näe, mutta joka kuitenkin on olemassa. Ääni on olemassa, vaikka me emme näe sitä, se on olemassa, ja se on niitä väkevämpiä aseita tässä maailmassa, on sanat. Raamat, se on terävämpi kuin miekan pisto, sanat. Jeesus sanoi, ja tapahtui niin. Aikojen alussa Jumala sanoi, ja tapahtui niin. Tänään Jeesus sanoi Pyhän Hengen voiman kautta sanansa ja tapahtuu niin. Jotakin tapahtuu sinä hetkenä, kun Jeesus sanansa kautta sanoo. Vaikka me emme näe, mutta joku merkillinen voima ja joku merkillinen materiaali, materia menee vain eteenpäin. Ja tänä iltana tässä kokouksessa Jeesus sanoo sinulle, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Ja siinä on niin voimakas voima tuossa sanassa, että sinun syntisi annetaan anteeksi ja sinä vapaudut saatanan vallasta siinä hetkessä, kun sinä kuulet tuon äänen. Jeesus sanoo sanansa kautta Pyhässä Hengessä, sinut parannetaan sinun sairaudestasi tänä iltana. Niin tuon sairauden vallan ja voiman täytyy väistyä sinun ruumiistasi, se kuulee tuon käskysanan ja sen on väistyttävä ja sinä koet vapautumisen. Sinun sielusi on tyhjä ja köyhä. Jeesus sanoo, sinut täytetään tänä iltana Pyhällä Hengellä ja tulella. Sinun köyhä sielusi kuulee tuon lupauksen ja ottaa Jumalan Hengen vastaan. Ja sinä täytyt Pyhällä Hengellä ylistämään Herraa uusin kielin tänä iltana tässä kokouksessa. Siinä on ihmeellinen voima Jumalan sanassa. Se menee lävitse, tunkee lävitse, sanoo Raamattu. Se on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka, joka menee lävitse, erottaa sielu ja hengen liitokset ja ytimet. Ja on sydämen ajatusten ja aivoitusten tuomitsija ja tuomari. Näkymätön sanan voima Pyhässä Hengessä. Kiitos Herralle siitä, mitä tänä iltana tapahtuu tässä huoneessa Jumalan sanan ja Jumalan Pyhän Hengen voiman kautta. Nyt me nousemme ylös ja palvomme yhdessä Herraa. Annamme kunnian kuninkaalle Jeesukselle Kristukselle. Hän, joka tuli kuoleman keskelle, elää. Hän elää keskellä kuolemaa, lauletaan erässä laulussa. Hän elää keskellä kuolemaa. Tänä iltana voisimme sanoa, että täällä hän elää keskellä sairautta. Hän elää ja tekee eläväksi, ketkä hän itse tahtoo. Ja hänen nimensä edessä täytyy sairauden valtojen, pimeyden voimien, jopa syövänkin täytyy väistyä hänen nimensä edessä, koska hän elää. Hän on ylösnousemus ja elämä. Hän on ylösnousemus ja elämä. Uskotko sen, Martta ja Maria, Matti, Kaisa ja Sanne ja Liisa? Että hän on ylösnousemus ja elämä tänä iltana. Ja tämä sana tavoittaa sinun sisäisen sielumaailmasi. Ja sinä koet hänen ylösnousemus voimansa tänä iltana tässä huoneessa. Koska hän elää ja hän on ylösnousemus ja elämä. Nyt me ylistämme ja palvomme yhdessä hetkisen Herraa. Ja tehköön hän Pyhän Hengen voiman kautta, mitä hän ikinä hyväksi näkee tänä iltana tässä ja nyt. Ja kaikki palvomme nyt Jeesusta ja annamme kiitoksen ja ylistyksen hänelle pyhälle nimelleen. Kunnioitamme Jumalaa. Hän on katsonut kansansa puoleen. Hän on katsonut kansansa puoleen, sanoo Jumalan sana. Hän on katsonut tämän kansan puoleen tänä iltana tässä huoneessa. Niin totta, kun minä tässä seison, niin Jumala on katsonut sinun puoleesi tänä iltana. O Jeesus, Herra, me palvomme sinua. Jeesus, minä ylistän sinua. Jeesus, minä kunnioitan sinua. Sinä olet ylösnousemus ja elämä. O, sinä olet ylösnousemus ja elämä. Kiitos, että tänä iltana tässä huoneessa ihmiset kokevat ylösnousemusvoiman. Ja elämän uuden.
uuden elämän. Jeesus, minä ylistän sinua, minä palvon sinua, minä kunnioitan sinua. Minä kiitän jokaisesta, joka pelastuu tänä iltana. Minä kiitän jokaisesta, joka parantuu tänä iltana, Jeesus. Herra, minä annan sinulle ylistyksen, kiitoksen ja kunnian, voima ja väkevyyden, sillä sinulla yksin valta on ja valtasuuruus on sinun kädessäsi. Oi sinä Jumalien Jumala ja Herrojen Herra, sinä kuningasten kuningas, läpi taivasten kulkenut Jumalan poika. Minä palvon sinua iankaikkisesta iankaikkiseen. Jeesus, ole ylistetty. Kiitos Jeesus. Kunnia sinun katuamattomalle nimellesi Jeesus. O mestari rakas. Kiitos, sinä olet ylösnousemus ja elämä. Halleluja. Jeesus, sinun on voima, väkevyys ja valtasuuruus. Sinun on kunnia, kirkkaus. O Jeesus, sinä olet astunut kansasi keskelle. Immanuel, Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Jeesus Kristus. O, minä palvon sinua, Jeesus. Jeesus, minä ylistän sinua, Jeesus. O, minä kunnioitan sinua, Jeesus. O, mestari rakas. Kun täällä ystävät sydämessään palvovat Jeesusta, niin minä pyytäisin kysyä sellaisen asian, että onko täällä mukana tänä iltana monta sellaista, joka ei tunne vielä henkilökohtaisesti Jeesusta, ei ole koskaan kokenut uudesti syntymistä, eikä anteeksi antamuksen suloista voimaa Jumalalta, ja haluaisi tänä iltana vastaanottaa Jeesuksen Kristuksen, ja toivot, että muistamme sinua rukouksin, niin saat koottaa kätesi ylös merkkinä. Ja Jeesus siunatkoon siellä, ja Jeesus siunatkoon kaikkia teitä, joita siellä on. Me emme pakota ketään tulemaan Jeesuksen luokse, se täytyy olla ihan vapaaehtoista. Kun täällä muodostuu rukousjonot, niin saat tulla toisten mukana tänne rukousjonoon ja esittää asiasi ja rukoilemme sinun puolestasi henkilökohtaisesti. Että tänä iltana pyhä henkesi lepää tämän joukon yllä. Kiitos jokaista armon ihmeestä, minkä teet sanasi ja pyhän hengen voiman kautta tässä huoneessa tänä iltana. Herra, minä jätän kaiken sinun pyhän henkesi johtoon. Toimin niin kuin itse tahdot, rakas siunattu Jeesus, kysymättä meiltä mitään. Kiitos, että tiedät, mitä teet. Amen.